Naisten Suomen mestaruus on juuri ratkennut ja voittajaksi selvisi Kiira Korpi 5. kerran. Isot onnittelut. Kiitos. Ja Jenni Saariselle SM-hopeaa tänään. Onnittelut. Kiitos. Ja Viveka Lindforsille pronssia. Onnea. Kiitos. Aloitetaan Kiirasta. Mitkä on päällimmäiset tuntemukset näistä SM-kisoista 2 vuoteen, että olet Suomessa SM:ssä kisannut? Tosi hyvät fiilikset ja sellainen helpottunut olo, että täytyy myöntää, että ei ollut kaikkein helpoin paikka palata 2 vuoden tauon jälkeen tänne kotiyleisön eteen ja taistella EM-kisapaikasta. Mutta olen tyytyväinen, miten sain tämän kisan vietyä läpi ja tänään hyvän kokonaisuuden vapaa-ohjelmassa. Että hyvä fiilis. Luistelit kisan viimeisenä ja saatoit ehkä tietääkin tilanteen, että alla Viveka ja Jenni oli luistelleet tosi hyvin. Miten pystyit sulkemaan sen pois keskittymisestäsi vai pystytkö? No eihän sitä mitenkään täysin pysty sulkemaan pois, että kuitenkin kuulee ne pisteet ja muuta, mutta sitä vaan täytyy sitten kuitenkin yrittää siihen omaan tekemiseen keskittyä ja miettiä sitä omaa ohjelmaa. No Viveka, sulla oli tänään ihan mieletön luistelu, 2/3 lutsia ja teit aika lailla kaiken sinne, mitä pitikin. Mistä sait tollaisen mielettömän tsempin tänään? No en mä tiedä, mä vaan siinä oli semmoinen niin kuin hyvä semmoinen fiilis ja mä olin niin kuin valmistautunut hyvin ja sitten se vaan tuli. Sä taidat tulla sellainen oikea kilpailija, että saatat kisoissa ylittääkin itsensä. Olen näin kuullut. Pitääkö paikkansa? Jossain määrin. No Jenni, sulla myös hirveän hyvä suoritus tänään niin kuin eilenkin. Miten itse kommentoisit kisaviikonloppua? No siis kyllä mä oon kokonaisuuteen tosi tyytyväinen, että sain nyt lyhkän jälkeen koottua itteni hyvin ja oli niin kuin tosi luottavainen fiilis tulla vappikseen. No Kiira jätti vielä kuitenkin aika ison kaulan teihin. Mites toi Kiira saadaan kiinni? Viveka, onko sulla jotain vinkkejä siihen? No siis, treenaamalla vaan. Nämä on sun ekat SM:t naisten sarjassa. Sulla on vielä aikaa ottaa Kiira kiinni, eikö niin? Joo. Entä Jenni, miten Kiira saadaan kiinni? No ihan harjoittelemalla vaan. Nämä oli myös sulle ensimmäiset senioreiden SM-kilpailut, että SM-hopea on sieltä hieno saavutus, eikö vaan? Joo. No nyt sitten te lähdette varmaan joulutauolle kaikki. Minkälainen joulu on Kiira Korvella ja missä sen vietät? Ihan perinteinen joulu perheen kesken Tampereella, hyvien ruokien ja läheisten ihmisten kanssa. Että sellainen. Entäs Jennillä, missä vietät joulua? Ihan perheen kanssa ja sukulaisten kanssa kotona. Ja Viveka? Kans perheen kanssa. Kotona. No nyt sitten te olette varmaan kirjoittanut joulupukille. Mitäs siellä toivelistan kärjessä keikkuu? Minkälaiset toiveet? Aloitetaan vaikka Jennistä. No siis ei mulla mitään kauhean erityistä. Et ihan vaan, että saisi viettää mukavan joulun perheen kanssa. Pakettiin mukavaa joulumieltä, eikö niin? Entäs Kiira, mitä sä oot toivonut? No mä en oo ehtinyt vielä miettiä ja vähän huono omatunto kolkuttaa, että en oo edes lahjoja ehtinyt hirveästi tässä SM-kisavalmisteluiden keskellä miettiä, että huomenna ja ylihuomenna on sitä aikaa vähän miettiä niitä. Vielä kerkee kauppoihin, tai siis joulupukille kerkee kirjoittaa vielä, niin. Entäs Viveka, minkälaisia toiveita sulla on jouluun? No, mulla jäi joulupukille kirjoittamatta, mutta en mä tiedä, ei mitään erityistä. Ihan vaan, että olisi kiva joulu. No nyt sitten viimeinen kysymys, jos saisitte toivoa toisillenne jotakin joululahjaksi, niin mikä Viveka voisi olla tuolle Jennille hyvä joululahja? Tuleeko mitään mieleen? Varmaan, että Jennillä olisi mukava ja rentouttava lomu. Se on hyvä toive. Entä Jenni, mitä toivoisit Kiiralle? No varmaan myös tosi mukavaa ja rentouttavaa joulua perheen ja sukulaisten kanssa. Ja sitten, että pystyisi hyvin lepää ja sitten joulun jälkeen taas maajokkaleirille. Ja sitten Kiira saa esittää toiveet näille loistaville kilpakumppaneille. Tai lahjat niin. Mitä voisi olla kivat lahjat? Kai mä oon yhtä tylsä ja yhdyn tohon samaan. Että ei tässä nyt, en mä ainakaan keksi mitään tavaroita. Tai ehkä jos keksittäisi jotkut uudet luistimet, millä pystyisi
hyppää nelosivyyn, se voisi olla aika hyvä lahja. Mutta en ainakaan kuullut vielä mitään sellaista vieteriluistinta olisi keksitty. Tässä joulupukille terveiset ja vieteriluistimia kehittämään siitä. Hauskaa joulua, tytöt! Kiitos samoin!